Huomenta tirpat. Täällä olisi teille vähän ruokaa. Täällä on tämmönenkin. Pekalta jäänyt jänä. Voi mahoton. Tää uusi herkku. Kauraryyni, lese, piimä. Oon miettinyt, että kärsikö tätä antaa ollenkaan, kun niillä tulee aivan hirveä kaos tänne joka kerta. Tai sit pitäisi laittaa varmaan 2 kupillista. Tää on ilmeisesti suurta herkkua. Mahoton härdeli. Hei, ettekö te huomannut, että täällä on päärynääkin? Pekan jämän päärynä. Syökääpä sitäkin. Ei tarvitse tapella. Porukka on kasvanut aika hyvin. Näkyy jo siiven alkuja ja hienoja pyrstöjä. Porukka alkaa muuttumaan aika paljon, ei ole enää semmoisia untuvikkoja ja tunnistaminenkin on joka päivä aika hankalaa, kun pitää miettiä, että minkähän näköisiä meidän veetit ja helmit ja muut vielä on. No siinä on helmi. Helmi on vielä helppo tunnistaa. Ja helmillä ei vielä ole kasvanut yhtään pyrstöjä. Siivekin on aika tyngät. Erillä lailla nämä kehittyy kaikki kyllä. Meidän pikku piiperöinenkin on vielä siellä mukana. Yllättäen itse kyllä povasi, että se ei kauaa kyllä kestäisi. Mutta kyllä se vaan siellä muiden mukana vielä menee. Menehän piiperö syömään sitä päärynää, kun elää menee muiden jalkoihin. Sinä olet niin pieni. Paljon pienempi se on kuitenkin vielä mitä nuo muut. Siellä vähän venytä. Annakähän tapelko. Meillä on oikein juoma-automaattikin täällä jo ja ruoka-automaattikin varmaan viritellään tämän viikonlopun aikana. Aika paljonhan nämä meidän tirpat saapi täällä ihan kaikkea tämmöistä NS-kotiruokaa. Yksi siellä ilmeisesti lämmittelee. Meillä on niin kauhean kylmä ollut, että ei ole saatu vielä ulos näitä kavereita. Toivottavasti kelit vähän lämpenee, niin päästäisiin vähän ulkoilemaankin. Sieltä varmaan saataisiin hyvää filmimateriaalia lisää. Jääkäähän syöpimään sinne. Heippa hei!